sitten Välivaara lataa saman tien ja seuraava tulee Immoselle ja Immonen lyö kiekon reppuun. Jarkko Immonen. Kiekko häkkii, lähtee kuljettamaan ja katsotaan mikä on Raalunin ratkaisu. Salmela sisään ruudulle ja ruutu laukoo ja laukoo maaliin! Odella jälleen on pistänyt ristusta tähän mennessä, että syntsit. Liikkuminen on hienoa, niin kuin Graalurin katsotaan tämän nuoren taiturin. Näittekö minkä maalin kaveri iskee? Näittekö minkä maalin kaveri iskee? Ottaa mailan lapansa kiekon ja venäläispelaajat katsovat kentällä, että... Great moments are born great opportunity. And that's what you have here tonight. That's what you've earned here tonight. One game. If we played them 10 times, they might win 9. Not this game. Not tonight. Tonight, we skate with them. Tonight, we stay with them. And we shut them down because we can. Tonight, we are the greatest hockey team. You were born to be hockey players. Every one of you. You were meant to be here tonight. This is your time. Their time is done. It's over. Screw them! This is your time. Now go out there and take it. Ruotsille. Ruotsi johtaa 1-0. Poikittaissyöttö tolpassa käy. Olipa loista. Vesonen pelaa vielä kiekon viivalle. Se tulee Immonen esiin ja Immonen lataa. Ja siellä on 7 sekuntia ennen erään päättymistä. Perään on Pirström. Pirström tulee ryhkeästi esiin. Ja Pirström loistava syöttö. Ja painetta sinne ja sitten on kiekko alista. Kiekko. Vesonen painaa sinne. Ja Vesonen lyö loppuniitin. Ruotsi on lannistunut ja Mika Pyörä lataa! Se on lopun alkua! Se on lopun alkua! Mitä minuutti meni aikaan jäljellä? Pistrat! Tämä on valtaisaa ryöpytystä! Tämä on ryöpytystä! Tämä on isku! Ja hyvät suomalaiset, Leijona miehistä toinen maailmanmestaruus! Se tulee tässä loistavan, uskomattoman, määrätietoisen esityksen jälkeen! Ja numerot näette taululla, ne ovat 6-1!
Seahawks.